lentokoneen kyydissä. Niin kuulutti, että onko lääkäriä paikalla. Niin minä menin paikalle, niin siinä oli vaikea nenäverenvuoto. Niin. Siinä tuli toinenkin lääkäri paikalle. Lentokoneessa on aika hyvät nuo hoitomahdollisuudet. Siinä on paljon niitä. Siellä on paljon tilaa. Niin. No siinä on huono tila, se on siinä, mistä niinku vessat on semmoinen syvennys, mutta niillä on niinku salkut tänne hoitovälineitä. Niin se paljon vuoti vertakin sekin potilas nenästä, niin katsottiin ensin, että se on hirveän vaikea. Ei nähty sitä vuotokohtaa, katsottiin sillä. Ei näkynyt, se vähän vaikutti, että se on normaalia vaikeampi nenäverenvuoto. Niin siinä alkoi tulla jo vähän äitiä ikävä, kun se ei millään. Koko ajan vuoti ja alkoi potilas muuttua valkoiseksi ja se oli jännittävä tilanne sinne. Ja ihan minuakin rupesi sinne ahistamaan. Ja sitten minä mietin, että kun yksi mun kollega sanoi, että jos asiat ei onnistu, niin ajattelen laatikon ulkopuolelta. Niin minä rupesin tonkimaan, että olisiko täällä jotakin, millä minä voisin tukkia sen verenvuodon. Sitten huomasin, että oli virtsakateeteri. Niin. Niin minä ajattelin, että kun siinä on virtsakateeteri, ballonkin, kun se täytetään, niin se antaa sellaista painetta. Sehän laittaa virtsaroikkoon. Niin minä laitoin sen virtsakateeterin niin kuin sen potilaan nenä ja täytin sen pallongin ja vedin sen. Niin se antoi sitten painetta sinne. Se oli siellä takana vuoti sen. Niin sekin on niin kuin yksi näistä viisauksista. Jos asiat ei onnistu, niin ajattelee laatikon ulkopuolelta. Niin se sitten toimi se virtsakateeteri. Sitten se lentokone laskeutui ja potilaalla oli virtsakateeteri nenässä. Mutta hän niin kuin sen verenvuoto tyrehtyi. Tota ei ole välttämättä ajatellut lennolle noustessa, että sieltä tulee pois virtsakateeteri nenässä. Mutta näistä maanpäällisistä monista paikoista, jossa Joonas on lääkärinä toiminut, niin mainittakoon muun muassa Kilpinusvaara, Nivala, Jyväskylä, mutta osataanko me ihmiset sijoittaa tällaiset pienetkin paikkakunnat aina kartalle? Sitä sietää meistä kunkin pohtia ja Ruut selvittää asian. Pan nenääsi jotain.